isä Artturin jutusta. Nyt jatkan eteenpäin niiltä ajoilta, kun Kemijokia rakennettiin. Toki muistan elävästi ne ajat vielä, kun Kemijoki oli Luusuan kohdalta vapaa. Ja ne kalareissut, mitä tuossa isä Artturi kertoi, niin on mullekin hyvin tuttuja. Että kyllä ne poikavuodet kesäisin meni tuolla joella ja ne suuret kalansaaliit on tuttuja ja varsinkin se harrin pyynti. Mutta sitten alkoi kuulua kaikuja, että niin myös tämä Pirttikoski, Juukoski, Luusua seutu tullaan valjastamaan. Ja toki Pirttikoski alettiin rakentaa jo 56-57 ja se oli tiedossa, että kohta on Seitakorvan vuoro. Muistan elävästi, kun Luusuan kanavaa alettiin rakentaa, tuotiin tämmöinen iso maansiirtokone kuin Marion ja olin silloin 12-vuotias, muistaakseni 58-59 tuossa Kulomungin kentällähän sitä ruvettiin kevättalvesta kasaamaan. Marionin kasaaminen kesti 3 kuukautta ja poikasena siellä käytiin aina katsomassa, että miten se työ edistyy. Ja kesän korvalla ennen juhannustahan Marionin kurki oli työkunnossa ja siinähän oli monta vaihetta, kun Luusuan kanavaa ruvettiin rakentamaan. Muutamia pioneeria, voisiko sanoa vihreitä, oli jo siihen aikaan Luusuassa ja esimerkiksi tämmöinen henkilö kuin Kulmungin Heimo, niin oli kovasti vastaan sitä, että nyt tullaan Luusuan kylään mullistaan todella kovasti, että Heimolla oli aavistus siitä, että miten kyläkuva muuttuu ja kyllähän se toki muuttukin, mutta että jos nyt menee siihen voimalaitosten rakentamisaikaan vielä ennen kuin Marioni sai kanavan valmiiksi, niin Pirttikoski, Seitakorva, Luusua-alueella oli noin 2000 työntekijää ja tämä seutuhan oli niin kuin pieni vilkas kaupunki, että siihen aikaan ajoi bussit 2 tunnin välein Pirttikoskelta Kulmungin niemeen, eli siihen aikaan ei paljon yksityisautoja vielä ollut, niin joukkoliikenne oli tärkeä ja työväkeä kun oli paljon ja asiointia oli paljon, niin tämmöinen yhteys Pirttikosken ja Kulmungin välillä oli. Toki voimalaitostyö antoi paljon työtä paikallisille ihmisille, että voi sanoa, että melkein joka toisesta talosta oltiin jokiyhtiössä töissä. Joistakin taloista koko perhe periaatteessa, ehkä vaimoväkeä lukuun ottamatta. Että kyllähän se aika tuolta 57 tuonne 65 niin pitkälle kuin Kemijärven säännöstely alako, niin kyllä Luusuasta oltiin paljon jokiyhtiössä töissä. Että aika kuvaavaa on se, että kuorma-autoilijoita oli tässä Juujärvi Luusua ulkoperän alueella 20, muistaakseni 22 urakoitsijaa kuorma-autolla. Seitakorvan voimalaitosta kun rakennettiin, niin oli 200 kuorma-autoa näiden isojen maansiirtoautojen lisäksi työmaalla urakoimassa näitä patopenkkojen rakentamista. Että siitä voi kuvitella, että tuota työmaa oli iso ja antoi toki monille leipää siihen aikaan, mutta voimalaitos työtä valmistui aikanaan ja 65 vuosi oli semmoinen taitekohta, että työmaat täällä alkoi hiljentyä ja kyllä monilla tuli se työnetsintä silloin kauemmas ja voi sanoa, että näihin aikoihin kylästä työssä käyvä väki alkoi siirtyä muualle, että ne, joilla oli enemmän maataloutta ja jotka saivat maa- ja metsätaloudesta elantonsa, niin siihen aikaan vielä maatalous oli voimissaan ja piti kylää virkeänä. Luusuanhan rakennettiin vielä iso koulukompleksi 64-65 vuonna. Kemijärven maalaiskunnan valtuusto teki ison päätöksen rakentaa toinen peruskoulu, jossa oli yläaste Luusuaan, toinen oli isolla kylällä ja ajatus oli, että Kemijärven länsipuolen oppilaat käy tätä Luusuaan rakennettua koulua. Ja
Niinhän tapahtuikin, että Luusulan koulussa oli parhaimmillaan 330 oppilasta, että oppilaat kuljetettiin tuolta Vuostimosta saakka. Luusulan koulun yhteydessä oli sitten myös Hirvaan metsätyökoulu. 70-luvun lopulta tuonne 80-luvun loppupuolelle. Ja Hirvaan metsätyökouluhan työllisti myös paljon väkeä, opettajia ja tietenkin oppilaita asui Luusulassa. Luusulassa oli 66 oppilaan asuntola ja Hirvaan metsätyökoulu majoitti nämä metsätyökoulussa olevat oppilaat oppilasasuntolaan. Mutta aika pian sitten aika johti siihen, että oppilaat väheni ja ensinnäkin Luusulan koulusta loppui yläaste joskus 80-luvun alkupuolella ja sitten Luusulan koulu pantiin lopullisesti kiinni tuolla 2000-luvun taitteessa, että se kuvaa hyvin kylän kehitystä, että enää ei oppilaita riittänyt edes ala-asteelle ja tälläkin hetkellä oppilaat kulkee keskustan koulussa. Täytyy sanoa, että Luusua isännät on ollut hyvin tuota kehitystietoisia jo varhaisessa vaiheessa, kun tämä koneellinen tuota aikakausi teki tuloa. Luusua isännät perusti Höyrymylly osuuskunnan 1911 ja tehtiin niin rohkea päätös, että tilattiin lokomohöyrykone Amerikasta saakka. Ja ajatuksena oli, että tällä lokomolla ruvetaan pyörittää jauhomyllyä, pärehöylää ja sahaa. Ja myllyn paikkahan oli täällä Muuskon kankaassa, missä sen jäännökset on vieläkin. Lokomo on toki tuossa Luusulan museon pihalla. Mutta tuommoisen 2500 kiloa, 3000 kiloa painavan lokomon tuonti tuolta Oulusta on ollut aikamoinen työsuoritus. Haastattelin Mauno Alaluusua, edesmennyttä Mauno Alaluusua silloin, kun tallennettiin tätä kylähistoriaa. Mauno muisti hyvinkin tarkkaan, että minkälainen tuo lokomon tuonti sieltä Oulusta on ollut. Täällä Luusulassa oli tehty kahden hevosen veettävä reki, jolla sitten tuota lokomoa lähdettiin hakemaan Oulusta saakka. Kemijoissa ja Oulujoissahan ei siihen aikaan ollut siltoja, eli lokomo piti tuoda jääteiden aikaan. Ja täältä isännät lähti sillä pari hevosreellä hakemaan myllyä. Toki myllyn lokomon tuonnissa oli monenlaisia eri vaiheita, mutta varsinkin matka Rovaniemeltä tänne Luusua on ollut vaiherikas, kun oli mäkinen maasto ja raskas laite kyytissä ja sitten varsinkin Myötämäessä, niin tuota, sitähän piti jarruttaa tämmöistä raskasta lastia, että se ei pääse valtoimenaan. Mauno vainaja muisti, että vierellä kulki tämmöinen iso mies, minä en muista enää kaverin nimiä, mutta tuota, kun myllyssä oli näitä, lokomossa oli näitä messinkin osia, joita varjeltiin, ettei mikään ei rikkonut, niin tämä kaveri, joka myllyn rinnalla, lokomon rinnalla kulki, niin huusi aina Myötämäessä, kun mylly meinasi karata käsistä, että tuota, varokaa Hannaa, ja niin, lokomo tuli onnellisesti Luusua ensin tietenkin tuohon Autiosaaren rantaan ja siitä sitten lossilla Pernunsaareen ja sitä varten tehtiin vielä lautta, jolla se hinattiin tänne Muuskonkankaaseen, koska tuota Kemijoki oli siihen aikaan vapaa. Ja niin, lokomolla pyöritettiin myllyä, sahalaitosta ja pärehöylä ihan tuonne 1949 vuoteen saakka. Osuuskunta purettiin vasta tuossa 50-luvun alussa ja näitä myllyosia on sitten siirretty tuonne Matti Kulmungin entiseen myllyyn, jota nyt tässä kyläseuran toimesta aletaan kunnostaa kylätaloksi ja se on sitten oma historiansa tietenkin tämä Matin. Meillähän on Lapin kylistä ja voi sanoa koko Suomen mittakaavassa erittäin harvinainen ja perinteikäs kylä, että meillähän yltää asumisen historia Neitilän esihistoriallisten kenttien kautta tuonne ihan 7500 vuotta taaksepäin, että meillähän on asunut
aikoinaan kivikautiset ihmiset, sitten tuota kampakeramiikan ja keramiikan aikaiset ihmiset tullaan pronssikaudelle, rautakaudelle, joka Neitiharjun päässä on ollut aikoinaan noin 2300 vuotta sitten. Ja sieltä tietenkin lappalaisten asutusten kautta niin kauan kuin ensimmäinen lantalainen tuli Luusuhan noin 1600-luvun alkupuolelle. Että tämä historia tekee nämä rannat ja nämä vaarat ja tämän alueen tosi arvokkaaksi.